Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Me tehtiin verkkokauppa.comin kanssa kaupallisessa yhteistyössä heille ja heidän kotisivuilleen opas kannettavan tietokoneen käyttöönotosta. Eli Windows 10 käyttöjärjestelmän asennuksen viimeistelystä, Windowsin päivitysten asentamisesta, Chrome-selaimen asentamisesta ja virusturvasta. Monille tämän kanavan katsojille varmasti ihan tuttua asiaa, mutta tämän videon voi linkittää vaikka tuttavalle, joka pyytää apua kannettavan käyttöönottoon. Lisäksi toi Windows 10 käyttöjärjestelmän käyttöönotto on vähän vuosien varrella muuttunut, ja nykyään se yrittää pakottaa muun muassa käyttämään Microsoft-tiliä paikallisen tunnuksen sijaan. Joten nämä kaksi vaihtoehtoa käydään läpi oppaassa. Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä videolla tutustutaan kannettavan tietokoneen käyttöönottoon. Otetaan tämä kannettava ensin pois täältä myyntipakkauksesta, laitetaan virtajohto kiinni ja käynnistetään tietokone ensimmäisen kerran. Sitten kun me on saatu Windowsin asennus viimeisteltyä, niin kytketään tämä kannettava nettiin, päivitetään kaikki ajantasalle, tarkistetaan, että virusturva on kunnossa ja otetaan käyttöön vaihtoehtoinen nettiselain. Me tehdään tämä käyttöönotto Lenovon Yoga S740 kannettavan kanssa, mutta nämä samat ohjeet sopii pääpiirteittäin kaikkiin kannettaviin. Noniin. Ensimmäinen asia, joka kannattaa varmistaa ennen käyttöönottoa, on, että virtajohto on varmasti kunnollakin kannettavassa ja laturi on kytketty verkkovirtaan. Uusissa kannettavissa akku ei ole välttämättä täynnä ja sen loppuminen kesken asennuksen saattaa aiheuttaa pahimmassa tapauksessa huomattavia ongelmia. Ennen kuin me päästään Windowsin työpöydälle, niin tässä esitetään aikamoinen joukko kysymyksiä. Näistä kysymyksistä tässä on käytännössä yksi kohta, joka on melko suuressa roolissa, miten tämä asennus etenee. Eli yhdistetäänkö kannettavaa nettiin vai ei? Jos tätä ei yhdistetä nettiin, niin silloin tähän tietokoneeseen pystytään luomaan paikallinen tunnus. Jos tämä yhdistetään nettiin, niin silloin täytyy kirjautua Microsoftin omalla tilillä. Alkuosan kysymykset on melko simppeleitä. Ensimmäisenä kysytään, millä kielellä jatketaan, ja tässä tapauksessa valitaan suomi. Seuraavaksi kysytään aluetta, joka vaikuttaa muun muassa päivämäärän esitysmuotoon, valuuttaan, välimerkkeihin. Suomessa kun ollaan, niin valitaan suomi. Sitten kysytään näppäimistön asettelua, koska meillä on tässä käytössä suomalainen näppäimistö, valitaan tähän kohtaan suomalainen. Microsoft kysyy vielä, halutaanko valita joku toinen kieli näppäimistölle, ei tällä kertaa tarpeen. Nyt pyydetään yhdistämään laite internettiin, ja tämä on se kohta, jossa kannattaa olla tarkkana. Jos laite yhdistetään nyt esimerkiksi siihen omaan langattomaan verkkoon, niin tässä asennuksen yhteydessä ei voida luoda enää paikallista tiliä, vaan täytyy kirjautua Microsoft-tunnuksella. Koska tämä tietokoneen käyttö onnistuu varsin hyvin ilman sitä Microsoftin tunnusta, suosittelen tässä kohtaa valitsemaan ei-internet-yhteyttä ja luomaan tähän kannettavaan paikallisen tunnuksen. Jos olet tässä kohtaa asennusta kuitenkin jo täysin varma, että haluat linkittää tämän tietokoneen siihen Microsoft-tunnukseen, niin silloin kannattaa valita ja yhdistää internettiin. Eli edetään paikallisella tunnuksella ja valitaan, että ei ole internetyhteyttä. Nyt tämä asennus muistuttaa, mitä sillä internetyhteydellä saataisiin käyttöön tässä asennuksen yhteydessä, mutta jatketaan rajoitetulla asennuksella. Sitten asennus pyytää hyväksymään Windows 10 käyttöoikeussopimuksen. Hyväksytään se. Seuraavaksi pyydetään tietokoneelle käyttäjänimeä, eli tämä on nyt sitten se paikallinen tunnus. Tämän jälkeen paikalliselle tilille annetaan salasana. Tän voi jättää tyhjäksi, jos haluaa, mutta se ei nyt ole tietenkään suositeltavaa. Eli syötä tähän joku helposti muistettava salasana, ja tätä ei sitten pysty palauttamaan, jos et sitä muista. Ja vahvistetaan vielä syötetty salasana. Sitten asennus pyytää luomaan suojakysymykset. Jos satut unohtamaan salasanat, niin näihin kysymyksiin vastaamalla pääset kirjautumaan sisään. Nämä kysymykset on esimerkiksi ensimmäisen lemmikin nimi, syntymäkaupunki, ensimmäisen koulusi nimi. Mikä oli ensimmäisen lemmikkisi nimi? Mörkö. Jos kannettavasta löytyy sormenjälkilukija, niin myös sitä voidaan käyttää kirjautumiseen. Ohitetaan tällä kertaa. Loput kysymykset liittyy Windowsin käyttöön. Nämä saa otettua käyttöön myöhemmässäkin vaiheessa, jos koet sen tarpeelliseksi. Nämä on enemmän henkilökohtaisia vastauksia ja mieltymyksiä, kyllä vai ei. Eli lähetetäänkö Microsoftille toimintahistoria? Ei. Käytetäänkö online-puheentunnistusta? Ei. Annetaanko Microsoftille sovelluksille oikeus käyttää sijaintia? Ei. Etsi laitteeni on hyödyllinen toiminto. Se vaatii kirjautumisen Windowsiin Microsoftin tilillä. Valitaan tässä asennuksessa ei. Lähetetäänkö diagnostiikkatietoa Microsoftille? Ei. Parannetaanko käsinkirjoitusta ja kirjoitusta? Ei.
Nautitaanko räätälöidyistä käyttökokemuksista diagnostiikkatietojen avulla? Ei. Annetaanko sovellusten käyttää mainontatunnusta? Ei. Sitten ollaan tarvittaviin kysymyksiin vastattu ja asennus viimeistellään. Pian päästään Windowsin työpöydälle. Asennuksen jälkeen ihan ensimmäinen tehtävä on kytkeyttää kannettava internettiin. Jos kannettavasta löytyy RJ45-verkkoliitin ja haluaa kytkeä sen kaapelin kanssa internettiin, niin tämä kytketään liittimeen. Mutta jos tämän kannettavan haluaa kytkeä langattomasti nettiin, niin klikataan täältä oikeasta alanurkasta tätä maapallon kuvaa ja valitaan täältä se kodin langaton tukiasema. Verkon suojausavain löytyy yleensä siltä tukiaseman pohjassa olevasta tarralapusta. Tämä ensimmäisenä tarjoaa sulle Microsoftin omaa Edge-selainta. Jos haluat käyttää tätä, niin voit vaan tästä valita kielen ja jatkaa sen käyttöä. Jos halutaan käyttää markkinoiden suosituinta selainta eli Chromea, niin suosittelen kirjoittamaan tähän osoitepalkkiin google.fi ja sen jälkeen yksinkertaisesti kirjoittamaan lataa Chrome. Tätä löytyy ensimmäisenä hakutuloksena sitten latauslinkki Googlen sivuilta. Sitten kun asennuspaketti on ladattu ja asennetaan ohjelma, se vie muutamia kymmeniä sekunteja. Lopuksi toi Chromeen pikakuvake ilmestyy työpöydälle ja tänne käynnistä valikkoon. Ja halutessa tämän Microsoftin Edgen voi sulkea lopullisesti. Nyt kun tämä kannettava on saatu tähän Windowsin työpöydälle, niin tarkistetaan, että Windows on ajan tasalla. Todennäköisesti tähän kannettavaan on asennettu tehtaalla muutamia kuukausia sitten valmiiksi tämä Windows. Ja se Windows on ehtinyt päivittymään jo varmaan moneen kertaan siinä välissä. Windowsissa eri asetuksiin pääsee kätevästi käsiksi syöttämällä oikeita hakusanoja tähän hakukenttään. Windowsin päivitysten tilanteen voi tarkistaa kirjoittamalla tähän hakukenttään päivitys. Ja täältä löytyykin jo tarkista päivitysten saatavuus. Sen jälkeen tästä Windows Update-valikosta painetaan tarkista päivitykset. Tämä Windows Update tarkistaa, mitä päivityksiä on saatavilla, lataa ne automaattisesti. Tietokone täytyy ehkä käynnistää tässä välissä uudestaan, mutta tämä kannattaa mennä läpi niin monta kertaa, kunnes tämä ilmoittaa, että kaikki päivitykset on ajan tasalla. Jos ei näitä päivityksiä aja tähän aktiivisesti itse, niin tämä kannettava saattaa olla yllättävän jumissa, kun se yrittää siellä taustalla näitä asentaa, ja välillä ne saattaa mennä pieleen, ja välillä ne asennukset saattaa jäädä jumiin. Eli kannattaa itse aktiivisesti heti tämän kannettavan käyttöönoton yhteydessä asentaa ne päivitykset ajan tasalle. Sitten kun näitä päivityksiä asennetaan, niin tältä virran käyttösuunnitelmasta kannattaa asettaa tämä kannettava pysymään päällä, ettei se sammuta automaattisesti tätä laitetta kesken noiden asennusten. Päivitysten asentaminen todennäköisesti kestää 10 minuutteja tai jopa pari tuntia. No niin, sitten kun päivitykset on kaikki asennettu, niin tämä laite ilmoittaa, että se on ajan tasalla. Usein näissä kannettavissa tietokoneissa on esiasennettuna joku ulkopuolinen virustorjunta. Mutta tässäkin tämä on pelkkä kokeiluversio, jonka voimassaolo päättyy kuukauden kuluttua ja silloin tämä täytyy ostaa erikseen. Todellisuudessa tämä Windows 10 oma sisäänrakennettu virustorjunta on normaalikäyttäjälle ihan riittävä, eli suosittelisin melkein poistamaan tämän kokeiluversion ja käyttämään sitä Windows 10 omaa sisäänrakennettua virustorjuntaa. Sitten kun se virustorjunnan kokeiluversio on poistettu, niin tarkistetaan vielä lopuksi, että tämä Windowsin oma virusten torjunta on käytössä. Tässä oli käyty läpi kannettavan tietokoneen käyttöönotto. Toivottavasti näistä ohjeista oli apua.